hyvää huomenta ja oikein lämpimästi tervetuloa Ilomantsin kunnan henkilöstökoulutukseen. Taustalla näkyy tämä musiikkivideo kuntastrategiasta ja se nyt on pyörinyt aika paljon julkisuudessa. Ja ihan ensimmäisenä tuli mieleen heittää teille kysymys, että siinäkö se nyt sitten on, että laulamalla, kun se Ilomantsi laitetaan maailman kartalle, että pöyttäillään kantelleen perästä lumihankia pitkin ja lauleskellaan, niin sekö se meidän strategia on? No, meidän mielestä ei ole. Se on yksi jäävuoren huippu siitä kuntastrategiasta, tuo musiikkivideo. Se tuo Ilomantsia ja se tuo meidän kuntastrategiaa toivottavasti myönteisellä tavalla julkisuuteen. Mutta siellä strategian taustalla on paljon asioita, joita me jokainen, ihan mitä tehtävää tahansa kunnassa tehdään, niin me jokainen toteutetaan niitä kuntastrategian asioita. Me vaan ei tulla aina ajatelleeksi sitä, että aamulla töihin lähtissä, että lähden tänään toteuttamaan Ilomantsin kuntastrategiaa. Me vaan tehdään ne työt ja me toteutetaan omalta osaltamme sitä strategiaa niin hyvin kuin se on mahdollista. Minkälainen se Ilomantsi pitäisi olla ja minkälainen me halutaan sen olevan sitten 11 vuoden kuluttua, 2030. Ilomantsi ideassa on turvallinen ja yrittelijäs, hyvien yhteyksien paikka, jossa on ilo elää ja tehdä työtä. Siinä on meidän tulevaisuuslause. Siinä on oikeasti se meidän näkymä, minkälainen me halutaan Ilomantsin olevan. No nyt on tämän päivän henkilöstökoulutukset pidetty. Me tullaan kertoilemaan kuntastrategian sisällöistä tämän vuoden aikana myös teille kuntalaisille näissä mantroissa.